taas mennään? Mihinkä me mennään? Maatalouskauppaa. Ostaan kanan ruokaa. Ja sitten ruokkii kanat. Mä olin tänään webinaarissa ensimmäistä kertaa elämässäni. En ole ikinä osallistunutkaan moiseen, mutta olin heti siellä panelistina. Seuraavassa näette siitä pätkän. Vähäks oli jännittävää. Mä sanoisin, että siinä on montakin tekijää. Yksi on toki se, että pitää tosiaan olla se tulevaisuuden näkymä, että nuorilla viljelijöillä ja vaikka alan vaihtajilla pitää olla näkymä, että Suomessa ruoantuotannolla elää. Ja että se on niin kuin, siitä saa toimeentulon, mutta pitää olla myös koulutusta, eli se tarvii kyllä paljon osaamista. Mä niin kuin sen koulutuksen merkitystäkin nostan. Ja toki se, että meillä niin kuin koko ruokajärjestelmä pitää olla sellainen ja ymmärtää, että se, mistä se ruoan alkuperä lähtee ja mistä lähtee se, että ruoka on laadukasta ja turvallista. Miettimään niin kuin sitä, että miten niin kuin vaikka maanviljelijä tai maaseutuyrittäjä elää niin kuin sen ulkoisen paineen ikään kuin ja sisäisen itseymmärryksen niin kuin ristiriidassa tai siinä välissä. Et EU tuo meille paineet, pankista tulee painetta, yhteisöistä tulee odotuksia, julkinen keskustelu tuo painetta. Ja sitten siinä säilyttää jotenkin sen minäkokemuksen, niin kuin mitä Eero sanoi, että et hän on aina tiennyt olevansa viljelijä. Niin mä ajattelen jotenkin sillä, että kun ajattelee tätä sukupolvien ketjua, niin kun tämä tehotuotanto on tämmöinen sanapeikko nykyään, niin siis tehotuotantohan on sitä, että sun ei tarvii sitä lantaa heittää sillä talikolla, vaan sä voit mennä sinne laittaa pienkuormaajan kauhan ja sillä nostaa. Jotenka ihminen pystyy tekemään samalla tuntimäärällä vähän enemmän, jolloin se tulee vähän paremmin toimeen ja sen selkä ei rasitu ja niin edespäin. Siis tuotannon tehostaminen, sehän on ihan kaikkialla muuallakin yhteiskunnassa tapahtunut. Ei se ole pelkästään maataloudessa. Ja mä ajattelen, että se ei ole millään tavalla niin kuin vastakkain sen kanssa, että voiko eläimet hyvin tai voiko luonto hyvin tai ihmiset hyvin. Se voi olla paljon tehokkaampaa eläinten, ihmisten ja luonnon kanssa. Sitten on paremmat lannankeräilysysteemit ja on paremmat työkalut ja parempi markkinointi ja mitä kaikkea. Ja tietysti eläimiäkin ruokitaan paremmin, mutta niitä myös hoidetaan paremmin. Ennen ei ollut lääkkeitä ja muita semmoisia käytetty. Että niin kuin tämä koko keskustelu mun mielestä on niin epärealistista ja syyllistävää viljelijöitä ja eläintilallisia kohtaan mun mielestä. Me tultiin Toivon kanssa tähän Kolmostien varteen. Pikkuseen Ylöjärveltä Hämeenkyröön päin on tämmönen paikka kuin Pinsiön taimisto. Täällä tää on tämmönen kotimaisiin kasveihin ja tämmöiseen kotimaiseen tuotantoon perustuva taimikauppa ja puutarhakauppa, joka ei kuulu mihinkään ketjuun. Ja jos vaan mahdollista, niin mä aina yritän ostaa täältä mun tarvikkeita. Ja mä menen nyt tonne kysymään yhtä asiaa. Tää Toivo tykkää tästä paikasta. Me käytiin täällä joskus aina ihmettelemässä puutarhaa. No pyöriihän se! Hyvä! Mä käyn tuolla sisällä! Terve! Niin mä haluaisin mun syntymäpäivien varten semmosen lahjatilin avata tänne teidän kauppaan. Olisiko semmonen mahdollista? Meillä ei ole semmoista kyllä ollut, että joo. Ei ole mahdollista. Okei. Okay. Lahjakorttejahan me myydään. Joo. Mutta lahjatiliä ei ole mahdollista. Niin. Sellaista, olisiko mitään sellaista listaa mahdollista saada, minkä ihmiset vois niinku verkossa maksaa? Me tehdään vaan laskuja ja laskutuslisä on 5 € per lasku. Okei. Okay. Tietysti sä itse voit sieltä meidän tuotekuvastosta tehdä jonkun listan, että näitä sä haluat. Ja vähän niin kuin häälahjalistakin, siinä lukee vain jotain kodinkoneita, että ostakaa näitä. Että... Niin, aivan. Mutta jees, okei, kiitos tästä ideasta. Kiitos. Moi moi. Moi. Sä sait sen pyöriin oikein hyvinkin. Täällä on taas jotain täyttä hirveitä. Kananmuniakin löytyy. Oikein löytyy. Sinne vaan. Sekaan vaan.
pusseissa jotain niinku särkyvää? Niissä on tota muhaviin roskaa, niin pitäis tehdä kierrätykseen. Mä ajattelin vaan, että mä en heitä sitä sen päälle, jos jotain hajalle menee. Kiitos! Tätä piti kuvata, että... Jollain toisella on samanlaista meininkiä kuin mulla. Ja maitotonkkaa ja munakennoa ja kaikkea mahdollista. Tuosta viereisestä autosta näetkö? Nyt täällä on taas tän näköistä. Ja uusia huudetaan. Hirvetä huutoo, joo. Viedään niille ensimmäisenä vettä. Ne on varmaan sen tarpeessa. Topi meinaa ruveta kaataan tuota puuta. Sitä on nyt kaadettu tässä viimeisen vuoden ajan. Että katsotaan, pian talven jälkeen tuli taas kevät. Leikkaamassa tuohon reikään. Leikkasin tästä tämmösen palasen pois. Tässä Amanda kyllästyt. Mä tuun kohta katsomaan. Käyn etsimässä teille vähän ruokaa. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Neljä munaa. Takasi. Koska meidän maa ei ole tasasta, niin me tarvitaan jotakin, että noi kolot saadaan suljettua. Tuolla ei ole isoa koloa, mutta tuolla on valtava kolo. Aina on sopivia vehkeitä. Tuohon laitetaan. Kävisikö toi tuohon? Ai niin, toi ikkuna. Kanathan on siis valtavan kovia kaivamaan. Tällaisen maan ne sit jättää jälkeensä. Siinä on, no pikkusen näkyy rikkaruohoja, mutta siinä on kanankakkaa, kaivettua maata, heinää. Mitenkä meidän valkosipulit selvis? Vähän ne on saanut kylmää. Mutta tähän mä laitoin lehtisalaattia ja pinaattia. En mä usko, että ne näin kylmällä vielä lähtee itään, mutta
Ainakin ne on nyt tuossa harson alla. Sitten kun valkosipulit tulee kunnolla, kun rupeaa kasvaa, niin sitten ne pitää ottaa pois sieltä, mutta se on nyt tällainen kevätsato. Mä jääkelöön. En mä nyt osta. Taka. Ai sä ongit. Syöks Riku syömään? Äiti, voit sä ostaa mä jääkelöön? En mä osta. Eikö siis vasta salella? Katsotaan, mitä Amanda tekee. Näin, Riku menee katsoa. Onko se vielä siellä, kulta, rakas? Niin. Oliko se tämän? Se sillä lailla haistelee. Mutta joo, niin sitten sä sanot, että osta kaksi. No sanoppa joo. Joo. Eli ostat mulle yhden. Niin. Oh, hetki hiljaa.